Nyt tämä kuva on sellaisesta erinomaisesta raportista kuin Hiiletön liikenne 2045, polkuja päästöttömään tulevaisuuteen, joka on juuri tämä aiemmin mainittu liikenteen ilmastopolitiikan työryhmän väliraportti. Ja ihan lyhyesti haluan nyt, tässä on paljon puhuttu liikenteen suoritteista ja mitä autoja me voidaan ajaa tulevaisuudessa tai ajetaanko joukkoliikennettä, niin haluaisin palauttaa muistiin sen, että mikä nyt on niin kuin se ykkösprioriteetti, eli päästöjen vähentäminen. Ja tässä mun mielestä on aivan erinomaisella tavalla ainakin tämmöiselle liikennealan osittain ulkopuolelta tulevalle ihmiselle kerrottuna, eli kokonaispäästöt, mistä ne muodostuu, ja haluaisitko saada vaikka ihan lyhyesti tätä pohjustaa? Joo, tämä kuva katsottiin tarpeelliseksi tehdä, kun tätä asiaa on pyöritelty, ja meillähän on Suomessa tehty aika pitkään töitä nimenomaan biopolttoaineiden niin kuin käytön edistämiseksi, ja on niin kuin pitkään oltu ehkä sillä ajatuksella, että sillä ongelmat ratkeaa, mutta kun tähän asiaan liittyy niin monta muutakin puolta, eikä pelkästään se niin kuin käytetty polttoaine ole se tekijä, joka niihin liikenteen päästöihin vaikuttaa, niin tehtiin tosiaan tuossa ilmastotyöryhmässä tämmöinen kuva, josta voi katsoa sen, että siellä on oikeastaan aina kolme vaikuttavaa tekijää, kun liikenteen päästöistä puhutaan, mistä ensimmäinen on se, että kuinka paljon ajetaan tai lennetään tai seilataan, millä liikennevälineellä nyt sitten mennäänkään, mutta ne kilometrit on se ensimmäinen, joka vaikuttaa. Tietysti päästöjä ei tule, jos ei tule kilometreikään. Toinen vaikuttava tekijä on sitten se liikenneväline, millä matka suoritetaan, eli minkälainen auto, lentokone, laiva, kuinka paljon se kuluttaa sitä energiaa. Toiset kuluttaa enemmän ja toiset kuluttaa vähemmän, sillä on suora vaikutus. Ja nimenomaan per matkustaja kilometri. Kyllä, se vielä siinä lisätekijänä, että tietysti jos on autossa monta ihmistä, niin silloin se päästö on per henkilö paljon pienempi, tai jos auto on täynnä tavaraa, niin se on parempi kuin että ajetaan puoli tyhjänä. Ja sitten kolmantena tekijänä on tämä polttoaine, mitä käytettiin. Niitäkin on monenlaisia. Ja näihin jokaiseen osatekijään pystytään vaikuttamaan ja oikeastaan niin kuin pitäisi vaikuttaa, jotta me saadaan aikaiseksi hiiletön liikenne. Tässä väliraportissa oikeastaan se lopputulema on, että mikä näistä yksittäisistä keinoista, että yritetään vaikuttaa pelkästään polttoaineeseen tai pelkästään liikennevälineeseen tai pelkästään niihin kilometreihin, niin ei tule riittämään. Erinomaista, haluatko joku nopeasti kommentoida tätä? Tuo on mun mielestä hirveän hyvä kaavio. Siitä puuttuu vaan vielä pari semmoista osaa, jota yleensä ei tähän liitetä. Josta yksi on tämä maankäyttösuunnittelu, kaavoitus ja palvelujärjestelmien suunnittelu. Eli kuinka paljon meidän pitää liikkua. Ja se on niin kuin suoraan tähän suoritteeseen riippuva. Ja sitten se toinen siihen liittyvä on sitten esimerkiksi se kalusto, joka on se liikenneväline. Ja useinhan me ajatellaan, että mitä uudempi auto, sitä parempi, mutta aika iso osa niistä päästöistä muodostuu siinä sen itse auton tekemisessä, oli se sitten rekka tai henkilöauto. Ja siihenkin on ihan laskelmat olemassa, missä vaiheessa se oikea pointti itse asiassa on muuttaa se auto. Ei kannata muuttaa autoa kauhean usein, kannattaa konvertoida se mieluummin niin uudeksi siksi, että se kuluttaisi energiaa vähemmän, koska se energia on kulunut se auton valmistamiseen ja sitten se on loppupäässä hävittämiseen. Kyllä. Joo, ja tuohon suorite on tosiaan se ykkösasia, että kuinka paljon suorite, kuinka paljon kilometriä tehdään. Sitten kun tullaan henkilöautoon ja sillä liikkumiseen, niin otetaan analogia vähän toisaalta. Me ollaan rajoitettu siitä, että kuinka suuret tai minkälaiset hehkulamput tai hehkulamput on kielletty. Sähkö- tai pölyimureiden tehoa on rajoitettu. Mutta me voidaan tehdä ihan minkälaisia autoja tahansa ja ihan vaan sen takia, että tämmöinen keski-ikäinen mies tuntee niin kuin jotain henkistä niin kuin hyvinvointia ajaessa. Tämä on ihan psykologiaa, ei siis ole niin kuin järjen kanssa mitään tekemistä. Eli jos tätä nyt ihan loogisesti ajattelisi, niin meidän pitäisi suunnitella autoja, joiden maksiminopeus on suunniteltu 120-130 kilometriä tuntia, joka on se laillinen maksiminopeus valtaosassa valtioita. Kuinka paljon säästyisi metallia, kuinka paljon
kuinka tehokkaaksi moottori saataisiin suunniteltua tavallaan niin kuin siihen tarpeeseen, kuinka paljon vähemmän meillä tulisi onnettomuuksia, kuinka paljon vähemmän meillä kuluisi tiet. Mutta miksi me emme tämmöistä niin kuin voi tehdä regulaation kautta? Voi tulla vaikea valintatilanne tuolla Saksan poliitikoille, jos tämmöistä ehdotetaan. Ja vähän suomenkin. Mutta me tietyllä tavalla ollaan tämmöistä lumenlääkettä ottamassa tässä, kun meidän ne juurisyyt on vähän tuolla syvemmällä itse asiassa. Tässä kiiluu nyt useammatkin silmät myös vaikka en itse myönnä vielä keski-ikäinen olevani, niin kyllä samoja tunteita. Oliko Terolla siihen nopea kommentti? No joo, tuohon kuvaan. Hyvä kuva tosiaan, ja jos te jotenkin ajattelee tavallaan kuluttajan kannalta vielä, niin ihan samaa mieltä tavallaan isossa kuva siitä, että kaikkia noita keinoja tarvitaan, että päästöt saadaan vähenemään. Mutta jos ajattelee kuluttajan kannalta sitä, niin esimerkiksi tuo palvelu- ja teknoskenaarion yhdistelmähän on aika mielenkiintoinen, ja silloin tullaan niin kuin autonomisiin autoihin, siihen, että jos siellä autossa voi ollakin vaikka nyt joku tila-auto tai henkilöauto, jos sen täyttöaste voi ollakin sitten vaikka 4-6 henkilöä, 4-8, mikä tahansa, ja päästään siihen, että ei tarvitse ajaa, vaan voi mukavasti matkustaa kohtuullisen nopeassa ajassa mukavasti paikasta toiseen. Se on optimoitua sun aikataulujen reittien mukaan, varsinkin kaupungeissa. Mä uskon, että tämä voi muuttaa aika paljonkin liikennettä ja vähentää sitä autojen määrää jatkossa. Ja silloin tullaan tavallaan kuluttajan kannalta paitsi noihin tunne- ja mukavuussyihin myöskin niin kuin ihan rahalliseen hyötyyn. Jos katsoo, että henkilöauton käyttöaste on se tunti vaikka päivässä 4%. Mitäs jos se ajaisi 10 tuntia? Jos kustannuksia samalla saadaan tiputettua samassa suhteessa, vuosikustannus vaikka autoilusta 10 000 euroa, niin mä väitän, että se rupeaa kiinnostamaan jo yhtä ja toista, se, että mitä sillä erotuksella voisi tehdä. Aivan varmasti. Saara ja sitten rupeaa sirkkaan. Ihan pakko kommentoida tuohon keski-ikäisen miehen sieluelämään, että... Tai naisen. Tai naisen. Että varmasti toi niin kun tunne siitä omasta tilasta ja vapaudesta ja kaikki, mikä liittyy siihen yksityisautoiluun, niin on aika monelle niin kun yhteinen. Mutta mä olen kuullut, että tätä keski-ikäistä miestä niin on paljon helpompi houkutella siirtymään pyöräilijäksi kuin että esimerkiksi se kangettaisi bussiin, koska varsinkin sähköpyöriin liittyy myös se ihana vapauden tunne ja sellainen kilpailumeininki, kun ylämäessä voi kaahata kaikkien muiden ohi. Olen tämän ihan henkilökohtaisesti yhden miehen puheesta kuullut, kun hän hiisi ohi jonkun kilpapyöräilijä, niin oli kauhean tyytyväinen. Kilpapyöräilijä kavereita on myös kuullut, miten kivalta se tuntuu. Sirpa. Niin, eli sitten vaan oikein riittävästi vatteja alle, niin kyllä 50 ylämäessä ylittyy helposti. Mutta juuri näin, ja mulla on suuri usko tähän liikennepalveluna, joka liittyy tietysti tähän digitalisaatioon, joka etenee paljon nopeammin kuin oletetaankaan, ja sitä kautta itseäviin autoihin ja siihen paikannukseen, mikä missäkin on. Itse asiassa konseptina eihän se niin uusi on. Taksi on itse tämmöinen liikennepalveluna, ja kyllä käytän nyt jo paljon, käyttäisin vieläkin enemmän, tulee vaan pikkasen tyyriiksi. Niin sen takia silloin, jos me saadaan oikeasti tällainen liikennepalveluna, jossa tätä kautta myöskin sit se hinta on vähän toisenlainen, niin silti ei tarvita myös takseja esimerkiksi monille ihmisille, jotka tarvitsevat sen palvelun, niin se voi todella paljon vähentää sitä suoritetta. Mutta sitten se toinen on tämä, että tosiaan mennään sitten pyörällä tai muulla, mutta se toinen ulottuvuus on tämä, että aika usein me liikumme jonnekin, uskataksemme tavaraa kotiimme. Niin myöskin voiko ne tavarat esimerkiksi tulla kotiin, ja tästä puhutaan paljon, että se pesukone tilaa itse pesuaineet, jotka tulee jollakin lennokilla portaille, ettei tarvitse käydä itse soppailemassa niitä sitten. Että siellä on niin monia tämmöisiä rakenteellisia uudistuksia, joista tulee paljon mahdollisuuksia. Kiitos. Matti, biokaasulennokki. Joo, mä otan tuosta aasinsillan tuohon kuvaan tosiaan, että noinhan se tapahtuu, se CO2-päästöjen muodostuminen ja suoritteesta iso osa, en malta tässä olla nostamatta esille, tulee myöskin tietysti raskaasta liikenteestä ja sieltä tavarakuljetuksista, vaikka tässä nyt keskustellaan lähtökohtaisesti henkilöautoliikenteestä, niin yhtä lailla meillä on tärkeää löytää sinne raskaaseen liikenteeseen ne vaihtoehdot. Siellä on tietysti muutkin liikkumisen muodot kuin se kumipyörä, mutta oletettavasti siellä kumipyörilläkin tulee kulkemaan sitä tavaraa aika merkittävästi vielä pitkään. Ja siellä taas ollaan sitten pikkusen erilaisen problematiikan äärellä,
Varmasti sähköistyminenkin tulee raskaaseen liikenteeseen, mutta ei ollenkaan niin nopeasti kuin kevyeseen ja henkilöautoliikenteeseen. Ja silloin meille ne niin kuin vaihtoehdot vähenee aika merkittävästi. Ja puhutaan uusiutuvasta dieselistä, sen riittävyydestä, hintatasosta, myöskin tietysti etanoliratkaisuista, mutta nesteytetystä kaasusta, joka meillä on jo käytettävissä tänä päivänä. Meiltä puuttuu vaan se niin kuin ratkaisevan hyvä infra vielä sen käyttöön, mutta se fossiilinen kaasu jo löytyy ja sitä uusiutuvaa komponenttia tulee koko ajan lisää. Eli mä toivoisin, että me ei unohdeta myöskään, ja tiedän, että tässä ilmatyössä, jossa raskas liikenne on merkittävässä roolissa, mutta sinne täytyy yhtä lailla löytää ne päästövähennyskeinot kuin henkilöautoliikenteeseen. Mä itse asiassa nyt vaan näytän nopeasti tästä. Mulla on materiaaleja täällä kaiken näköisiä ja siihen liittyen juuri vielä ehkä totta, niin siihen suoritteeseen tavaraliikenteessä liittyy aika paljon talouskasvu. Ja me on nähty, mitenkä raskaan liikenteen suoritteet riippuu erittäin paljon siitä taloussuhdanteesta ja millä tavalla me on nyt ennusteita tehty tulevaisuuteen, niin ne voi olla aika niin kuin optimistisia. Kyllä. Oliko kommentti siitä? Joo, oikeastaan komppaa tuossa, että ilman muutahan tavallaan se bio on erityisen tärkeä siellä raskaan liikenteen puolella, pystytään siellä vähentämään päästöjä, missä tavallaan sähkö ei vielä ole realistinen mahdollisuus. Mutta ehkä siihen alkuperäiseen kuvaan vielä nostona tavallaan sitä energiatehokkuudesta, niin kuin se, että minkä takia sitten sähköautoilu on paljon siellä painotettu, on myöskin se energiatehokkuus, eli sähköauton hyötysuhde on se suurilleen, tai sähkömoottorin hyötysuhde on suurilleen se 90, eli 3 kertaa energiatehokkaampi kuin polttomoottoriauto. Eli sama matka, 1/3 energiaa. Eli tästä tulee tavallaan se energiatehokkuus paljon siellä sähköautoilun puolella, mikä vaikuttaa siihen kokonaiskuvaan. Ja sitten ehkä tuon päästöpuoleen vielä nostona se, mikä Suomessa ei nouse niin voimakkaasti keskustelua, eli me katsotaan tietysti CO2-päästöjä, mikä on tosi tärkeä, mutta sitten se kaupunkien ilmanlaatu, lähipäästöt, niin se ohjaa aika voimakkaasti myöskin kehitystä suurissa kaupungeissa. Nähtiin Berliinissä, että siellä itse asiassa hallinto-oikeuden tuomari oli se, joka laittoi dieselautoille kiellon, koska kaupunki ei päässyt ilman laatutavoitteisiin. Hengitysilma on liian huono, terveyshaitat liian suuret. Ja tämä on sellainen trendi, mitä pitää seurata ja tunnistaa myöskin, mikä vaikuttaa tähän kehitykseen. Erittäin hyvä kommentti. Mä nyt vaan täällä näytän tätä kuvaa sen takia, että kaikille yleisössäkin, kun ei varmaan jokainen ole lukenut vielä tätä väliraporttia, joka kyllä kannattaa tsekata, niin tänne, että eri skenaarioissa, mitä tässä työssä on tehty, eli tämmöisiä ääriskenaarioita, joista niin kuin Saara sanoi aiemmin, että yksikään ei yksinään tule ratkaisemaan tätä ongelmaa, niin siellä tämä kuorma-autot on tämä toinen osa tätä palkkia, sen energiankulutus. Sitten on vielä pakettiautot, linja-autot, eli tämä raskaan liikenteen osuus on kyllä erittäin merkittävä kaikissa skenaarioissa. Vaikka me nyt ei siihen tänään keskitytäkään, kuten ei myöskään lentoliikenteeseen tai muihin. Jes. Sitten mennään. Anteeksi, ole hyvä. Joo, saako yhden vielä, vaikkei keskitytäkään lentoliikenteeseen, niin se lentoliikennettä ei voi sivuttaa. Ja se johtuu siitä, että me tarvitaan lentokerosiinia lentokoneiden kuljettamiseen. 300 miljoonaa tonnia karkeasti vuodessa käytetään globaalisti lentokerosiinia. Raakaöljyä kun käytetään, siitä voi saada semmoinen 6-8% kerosiinia. Ja kun sitä kerosiinia valmistetaan, niin sitten me saadaan dieselit, bensat, kaasut ja petrokemian tuotteet. Petrokemian kysyntäkin kyllä kasvaa. Eli niin kauan kun me tarvitaan öljyä johonkin, kuten vaikka lentoliikenteeseen, me saadaan nämä muut sieltä kaupan päälle. Ja kun me ne sieltä muut saadaan, niin ne tulee jossain päin maailmaa käytettyä, vaikka me niitä ei täällä Suomessa tai Ruotsissa tai Pohjolassa vauraissa maissa käytettäisikään. Eli sitä lentoliikennettä ei voi sivuttaa, kun me puhutaan niin kuin liikenteen päästöjen vähentämisestä, jotta me päästäisiin siihen Sirpan toivomaan niin öljynkäytön niin kuin kieltämiseen. Joo, mä oon tuttu kanssa tämän asian kanssa ja kommenttina. Joo, täytyy kommentoida. Ihan tosi lyhyesti, mennään sitten eteenpäin. Saman tien sen verran, että siksi on ensiarvoisen tärkeää ohjata niitä biopolttoaineita lentoliikenteeseen. Plus sitten tietysti myös se
energiatehokkuuden kehittyminen, mitä siellä on odotettavissa, ja muut tekniset ratkaisut. Ja myös sähkökin on pikkuhiljaa sinne tulossa. Että kyllä mä uskon, että se lentoliikenneongelmakin saadaan ratkottua, ja siihen on jo tuolla KV-areenoilla tartuttu, että siellähän on sovittu lentoliikenteen hiilineutraalista kasvusta 2020 jälkeen. Ja sitten on raiteille niin kuin Euroopassa. Niin, ja eikö Tero on näin, Norjassa meinaavat lentää sähköllä 2040? Näin siellä on tavoitteena, ja 25 taisi olla niin kuin ensimmäiset kaupalliset tavoitteena aloittaa, että maan sisällä. Maan sisällä lyhyet lennot. Ne tavoitteet on ainakin korkealla. Meillä on Suomeen tullut ensimmäinen sähkölentokone koekäyttöön, se on pieni. Totta. Mutta ehkä vielä tuohon tavallaan fossiilisen polttoaineen hyödyntämiseen liittyen, niin ehkä nyt yksinkertaista, niin ei kai sitä ainakaan niin kuin auton polttomoottorissa kannata sitä fossiilista polttaa, jos se jossain poltetaan. Se on hirveän huono hyötysuhde, etteikö se mieluummin vaikka energiantuotantolaitoksessa tuo 2 kertaa paremmalla hyötysuhdella kannattaisi hyödyntää, jos sitä jossain pitää hyödyntää. Tuossa on itse asiassa hyvin liittyen toi. Se on sitten toisaalta helppo tälleen valtion tasolla niin sanotusti kieltää. Tässäkin tämä kivihiilikielto, vaikka nyt ei liity sinänsä aiheeseen, niin taitaa tarkoittaa enemmänkin sitä, että se niin sanotusti kielletään, mutta jos sitä haluaa käyttää, niin se onnistuu, mutta pitää maksaa sakkoa. Mutta selkeästi niin tämä lyhyen tähtäimen suunta nyt on biopolttoaineisiin, jotka on hyvä tapa toki lyhyellä aikavälillä sitten vähentää niitä päästöjä.